Oikein hyvää päivää teille kaikille ja pitkästä aikaa jatketaan tätä survivalia. Mä en oo pelannut tää pitkää aikaa. Voitais heti tappaa toi lammas tosta pois tieltä. Joo, me ollaan aika jääty tällaiseen tilanteeseen. Me ollaan täällä. Me ollaan aika paljon ironia muuta. Me ollaan sellaisessa tilanteessa kai, että me pitäis kai miettiä niinku beissiä. Mutta kun meidän basin suunnittelut on vähän mennyt miten meni. Me ollaan aika jääty tänne viimeeksi ja... Joo, tuuppa tänne. Noniin. Joo, mua vähän ärsyttää, että me ollaan jääty tänne ehkä. Meillähän olisi ollut silloin se kylä siellä, mutta kun se oli niin huonolla paikalla. Ja joo, viimeksi tuli aika pitkä videokin toisaalta. Vaikka sanoin, että lyhyempi video piti tulla, mutta ehkä tää tulee olemaan vähän ehkä lyhyempi. Mä en jaksa sattua sen kuvaan nyt hirveästi, kun mä oon just tullut... Kun muutenkin, kun on toi... Perjantai vähän on väsynyt. Vähän silleen hiukan väsynyt. Niin ei oikein hirveästi jaksa kuvaillakaan mitään. Mulla on jostain syystä toi... Mun pitää ottaa defaultille tää, niin mä näen nää. Kun mulla on silleen suurin osa niinku free lookia sekin pois päältä. Minimappi on hankala, en viiti käyttää. Ja nyt me voidaan mennä tälleenkin. Hei muu, te ette olekaan tiennyt, mut siis mulla on skini vaihtunut. Niin joo. Ja... Mulla on oikeesti ollut koko ajan toi... Hitto toi yksi juttu päällä. Mä yritän vältellä nyt sitä, että niinku... Mun pitäisi etsiä planes. Se olisi niinku tärkein asia, herranen aika, jes. Jes, hyvänen aika, planes, se on niinku just tärkeä. Me ehkä etsitään se kylä, jos mä löydän sen, ja sit mä varmaan lopetan tän kuvaamisen. Koska ei tässä hirveän kauan jaksa kuvata, kun on muutenkin tullut koulusta, niin... Joo, no... No joo, tää on vähän miten jäänyt on tää paikka. Tää on vähän huono tää paikka toisaalta. Olisiko tuolla... Ehkä tuolla on jotain. Onkohan multa päällä? Mä voisin vaihtaa mun viitan, kun mä ostin tässä yksi kerta, kun oli ilmanen viitta, niin mä otin sen tällaisen viitan, niin tällainen mä vaihan tän nyt. Voiko olla, mulla on Offilla, okei. Hyvä. Mulla on offilla, koska se aiheuttaa sit sellaisen ongelman, että ei halua kaikki alueet esimerkiksi spawnautu. Mä unohdin, mulla on tää Optifine tällä versiolla. Unohtui melkeinpä, kun et tehty videota ihan vaan sen takia, kun on vähän ollut sellainen tilanne, ettei oikein ole jaksanut. He, mitä oikeesti? Siis... Mä vaan katsoin, että... Pyssinkoira. Mä vaan kävelin tässä silleen randomisti, että tapoin tää random lampaita. Mä vaan kävelin tässä ohi ja en huomannut koko kylää tässä. Okei, no hyvä. Me ollaan nyt kylässä ainakin. Näyttää tuntuu, että mä jopa vähän jatkan tätä kuvausta. En mä jaksa lopettaa tähän vielä. Tää vähän jäi lyhyeksi nyt.
Koska kun lyhyet videot, niin en mä niitä sellaisia ehkä jaksa kuvata. Tai lyhyet videot, vaikka ne olisikin... Lyhyet videot ei jaksa kuvata. Mitä ihmettä mä puhun tässä? Siis... Ei silleen lyhyet videot, niissä ei mitään järkeä. Mutta haluatteko te nähdä lyhyet videoita? Mä sitä mietin just. Jos haluatte, niin kertokaa, koska siis ihan hyvin voin tehdä vähän lyhyempiä. Silloin kun... Koska siis... Ei siinä mitään, kyllä mä voin tehdä lyhyempiä videoita, koska siis... Se onnistuu ihan hyvin, jos te haluatte. Ja joo... Mikähän mun FPS on? On se salee parempi. Mä hoidan tästä. En viiti laittaa shaderei vaikka mikä oiski. Koska... No en mä voikaan laittaa niitä, kun mulla on tuo laittimoni päällä. Mä en laita niitä ikinä, koska vaikka mulla olisi sellaista olemassa, nyt jopa paremmat tällä hetkellä. Ne vanhemmat oli huonot, ne komplementarit, ne on niin huonot. Mulla on sellaiset builders-jutut. Ne on pikkasen, no se sit ei lagivat, niin ne on ihan jees. Nyt on ruokaa ainakin vähän lisää ja... Joo, rautaa löytyy vaikka kuinka paljon. Timantit on ihan varmuuden vuoksi. Koali on aika paljon. Rautaa löytyy ihan mukavasti. Kultaakin on vielä. Voi muuten laittaa kultaakin sulamaan, koska me tarvitaan kultaa, kun me ollaan. Koska mehän ollaan aika vanhassa versiossa. Mutta tää versio on sellainen, missä... Te varmaan kuulostaa muuten siltä. Unohdin sanoa, mulla on tullut tässä välissä siis uusi hiiri ja... hiirimatto ja näppäistö, niin vähemmän ääntä pitää tyyliin nyt. Nykyään, niin joo. Mitä olette mieltä? Et mitä niinku vanhemmasta näppäimistöstä? Et oliko vanhempi näppäimistö parempi kuin tää? Et kertokaa, että onko vanha näppäimistö parempi vai tää on? Et onko vanha näppäimistö huonompi vai parempi? Ja sitten, että onko tää uusi näppäimistö parempi vai huonompi, ja pitääkö mun hiiri vähemmän ääntä? Ja joo. Ja voitte vielä ehdottaa jotain parannuksia, jos te haluatte. Koska niitä mä otan kyllä ihan hyvin vastaan, ne parannuksia. Joo, musta tuntuu, että... Me tehdään Anvili meille, joo. Tehdään Anvili meille nyt kyllä. Kun on muutenkin varaa tehdä sellainen. Joo, siitä mukava Anvili niinku viime sormiksi. Mulla on tullut aikaisemminkin tehty tää. Nimetään meidän koirakin tässä välissä. Mikä voisi olla hyvä? Sörmanu. Sörmanu on aika hyvä. Sörmanu on tosi hyvä. Joo, no me jäädään tänne Sörmanun kanssa vielä pelailee hetkeksi aikaa, niin... Joo. Kiitos kun katsotte videon ja... Joo, eipä se ole muuta kuin vaan... Bro!